Heippa kaikille! Tällä videolla tehdään käsitöitä. Jos te olette seuranneet mun kanavaa yhtään pidempään, niin te tiedätte, että mä rakastan käsitöitä ja aivan erityisesti mä rakastan neulomista. Siitä on kuitenkin melko pitkä aika, melkein vuosi, kun mä oon viimeksi neulonut mitään, joten mä ajattelin, että nyt on korkea aika ottaa puikot taas esille. Tää video kertoo erään neulepaidan valmistamisesta alusta loppuun saakka. Tervetuloa mukaan! Mä halusin siis neuloa itselleni paidan. Mä en ole vielä niin taitava neuloja, että kykenisin tuosta noin vain loihtimaan itselleni mitään kaulaliinaa monimutkaisempaa vaatekappaletta, joten tarkoitukseen sopivan ohjeen etsiminen ja seuraaminen oli ehdottoman tärkeää. Sopivan ohjeen löysin Suurikäsityölehden kesänumerosta 2020. Materiaaliksi valitsin ohjeen mukaan Novitan Cotton Soft-lankaa sävyssä esikko. Sävyn valitsin siksi, että huolimatta mun suuresta aikuisiällä leimahtaneesta rakkaudesta vaaleanpunaisen väriin, mulla ei vieläkään ole kovin montaa koko pinkkiä vaatetta kaapeissa ja tällainen vääryyshän täytyy korjata. Puikkoja tarvitsin peräti 6 erilaiset, muutamat eri paksuiset ja pituiset pyöräpuikot sekä 2 sukkapuikot. Mä en käy tässä noita ohjeita yksityiskohtaisesti läpi, koska kyseessä ei ole mun oma ohjeluomus, enkä halua, että Suurikäsityö tulee mun oven taakse tekijänoikeussyytteen kanssa. Videon kuvauksessa on tiedot, mistä tuota lehteä ja noita käyttämieni tarvikkeita saa tilattua. Tässä on noin 2 päivän työn tulos, tai ehkä sanoisinko noin 1,5 päivän työn tulos. Mä en tälläkään kertaa muistanut laskea työtunteja, koska mulla ei yleensä ole niitä tapana laskea. Mutta tässä nyt kuitenkin vähän näkyy, että minkälaista neulosta tähän on tulossa. Tuossa on siis kerroksen vaihtumiskohta näkyvissä. Ja käytän hakaneulasta silmukkamerkkinä tässä. Tällaista. Mä en olekaan aiemmin tällä videolla tainnut mainita, mutta tää paitahan tosiaan tehdään kaarokkeena, eli tällaisena tavallaan yhtenä kappaleena hartioilta alaspäin. Kuten näette, niin mä oon jo varsin pitkällä. Nyt on menossa sangen mielenkiintoinen vaihe, nimittäin käden aukkojen tekeminen. Tässä on jo ensimmäinen valmiina. Toinen on tulossa ihan seuraavaksi. Tässä näkee nyt tämän kädentien aukon. Tämmönen siitä tuli. Siitä pitäisi mahtua sitten käsi läpi.
Tästä tulee luultavasti tämmönen kevätpaita, koska väri on ensinnäkin hyvin keväinen ja toisekseen kun tää on täys puuvillaa, niin tää on vähän kevyempi kuin semmonen villalangasta tehty paita. Niin toivottavasti tätä pystyy sitten pitämään vähän lämpimämmilläkin keleillä, koska semmoset ihan villalangasta tehdyt paitat on niin kuin siinä suhteessa valitettavia, että täytyy oikeasti olla aika kylmä, että niitä viittii käyttää. Mutta tästä tulee nyt mun uusi kevätpaita. Tämän kyseisen paidan neulominen oli varsin yksinkertainen projekti, vaikka totta kai kun kyseessä on melko kookas vaatekappale, niin aikaa kului useita viikkoja. Mutta ohjeissa itsessään ei ollut mitään kovin monimutkaista, neulepinta oli yksinkertaista oikeiden ja nurien kerrosten vaihtelua sekä joustinneuletta pääntiellä, helmassa ja hihansuissa, eli aivan peruskauraa. Siellä täällä piti toki tehdä silmukoiden lisäyksiä ja kavennuksia, ettei paidasta olisi tullut aivan laatikkomallista. Tässä kuvassa näkyy valmis torso, eli paita ilman hihoja. Torso neulottiin ohjeen mukaan pyöräpuikoilla ja hihat sitten sukkapuikoilla. Lopuksi tietysti päättelin neulaista roikkuvat langanpäät. Valmis paita on oikein sievä, joskin ehkä hieman suurikokoinen. Mun neulontakäsiala on aika löysää ja jälleen kerran olisin voinut neuloa paidan pienemmässä koossa. Muistaakseni noudatin tässä SK-ohjetta, eli XS olisi käynyt aivan yhtä hyvin. Tärkeintä on kuitenkin, että paita on ihanan pehmeä ja kivan värinen, eikä neuloissa tullut tehtyä mitään kovin erottuvia virheitä. Lasken siis tämän projektin onnistuneeksi. Kiitos kun katsoit tänne asti ja ensi kertaan!